Rauha minun puolesta teille kaikille ja tosi jännittävää olla tässä teidän edessä puhumassa tästä aiheesta, mutta myös erittäin mielenkiintoista ja mukavaa. Itse ajatellut, että en halua paljon puhua siitä, miten tätä puhetta on valmistellut, mutta tuossa tuli mieleen, että sen verran paljon on valmistellut, että voin kertoa, että siinä on ollut oma prosessinsa ja monta haastetta ollut ja niin kuin aihe voin kertoa, että on lähtenyt viemään minua tonne ja sitten välillä on vähän unohtunut se itse aihekin, mutta nyt halutaan pysyä tuossa Pyhän Hengen nimissä tässä puheessa. Ja ennen kuin mennään nimiin, niin Heimo. No niin, kato, se kääntyi heti tänne. Mitä minä nyt olen tehnyt? Heimo on innostanut minua vanhaan testamenttiin. Ja jotenkin Heimon puheet, nyt haluan ihan tälle julkisesti sanoa tänne, että niissä on vaikutus ainakin minuun ja mä uskon, että täällä moni muuhunkin. Että Heimo on erittäin mielenkiintoisesti osannut tuoda asioita sieltä vanhasta testamentista ja mulla on herännyt mielenkiintoa. Ja kun mä rupesin tätä asiaa Pyhä Henkeä pohtimaan, niin tiedättekö, että mä rupesin pohtimaan, mitäs Pyhä Henki, vanha testamentti sanoo Pyhästä Hengestä. Vai puhutaanko me vaan siitä, mitä helluntaipäivästä eteenpäin on tapahtunut? Kun ollaan nyt helluntalaisia. No ei tarvittanut pitkää pätkää Raamatusta lähteä lukemaan, niin mainittiinkin jo Pyhä Henki ensimmäinen. Toisessa jakeessa maa oli autio ja tyhjä, pimeys oli syvyyden yllä ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Amen. Kun mä oon valmistautunut tähän puheeseen, niin mulle on avautunut ihan uusia asioita. Että onko mä katsonut vähän tämmöisillä silmillä Pyhää Henkeäkin. Ja se, että tämän tilaisuuden, tämän puheen tavoitteena on se, että me voitaisiin oppia tuntemaan. Mulla oli tosiaan tietysti 6 riviä tekstiä, että mikä oli tavoite tälle. Ja se lyheni sitten tähän, että oppisimme tuntemaan Jumalan 3. persoonaa, Pyhää Henkeä. Enemmän ja enemmän. Se, että vanhassa testamentissa se oli fakta, että se ei ollut kaikkien etuoikeus Pyhä Henki. Mutta Pyhä Hengestä kerrotaan paljon vanhassa testamentissa, millä tavalla hän vaikutti profeettojen kautta, kuninkaiden kautta, johtajien kautta. Minkälaisia erilaisia kykyjä, taitoja, ominaisuuksia Pyhä Henki antoi näille johtajille vanhassa testamentissa. Ja siellä oli paljon muutakin kuin kielillä puhumista. Siellä oli valtavat voimatkin, mistä minä tykkään, kun käyn välillä punttisalilla reenaamassa. Oho. Mitä ei aina tule ajatelleeksikaan, että siellä on paljon muutakin. Ja se, että Jumalan Pyhä Henki vaikutti vanhassa testamentissa monella eri tavalla. Vanhan testamentin loppuaikoina siellä Jeesuksen syntymä, Johanneksen syntymä, miten Pyhä Henki vaikutti Jeesuksen syntymässä. Kaikki nämä asiat on tapahtunut ennen helluntaita. Ja se, että Pyhä Henki on vaikuttanut tuhansia vuosia. Siinä mielessä tänä päivänä me eletään mahtavaa aikaa, etuoikeutettua aikaa Pyhä Henkeenkin nähden. Se, että ennen kuin mennään nimiin, niin haluan Johanneksen lukea Johanneksen evankeliumista. Missä sä oot siellä? Tuolla. Johannes 6:44. Ei kukaan voi tulla minun luokseni, ellei Isä, joka on minut lähettänyt, vedä häntä. Se, joka tulee, minä herätän viimeisenä päivänä. Pyhän Hengen vaikutus meidän elämässä on jo tapahtunut aikaisemmin, kun sä oot tullut edes uskoa.
Raamattu sanoo hyvin selkeästi, että ei kukaan voi tulla Jumalan lapsiksi, jos ei Jumalan henki vedä meitä. Galattalaiskirjeessä 4. luku 6. jae. Ja koska tekin olette lapsia, Jumala on lähettänyt meidän kaikkiin sydämiin poikansa hengen. Kun sä tulit uskoon, Pyhä Henki tuli suhun. Se teki sen työn sinussa. Sanoit Pyhälle Hengelle, että hei, mä tahdon, mä haluan. Ja Pyhä Henki teki susta Jumalan lapsen. Jumala on lähettänyt meihin kaikkiin sydämiin poikansa hengen. Jos sä tunnustat Jeesuksen Kristuksen Herraksesi, sussa on Pyhä Henki. Eikö ole mahtava asia? Vapauttava, levollinen asia. Ja tämä ei ole vielä lopu tähän. Mä voin kertoa. Tästä tulee vielä, tämä on herkkua, mitä Tomi sanoikin, että on iloinen, että saat puhua Pyhästä Hengestä. Niin toivottavasti ilon kautta saa tätä puhua. Se, että kun mennään näihin nimiin, niin niitä on monta. Ja mä oon tähän vähän kirjannut. Henki, Pyhä Henki, Jumalan henki, Herran henki, Kristuksen henki, Jeesuksen henki, Isän henki, elämän henki, iankaikkinen henki, toinen puolustaja, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon, voiman henki, totuuden henki, pyhyyden henki, rakkauden henki. Rohkeuden henki, lapseuden henki, uskon henki, armon ja rukouksen henki, voiman, rakkauden ja raittiuden henki, tiedon ja Herran pelon henki, tuomion ja puhdistuksen henki. Mä laskin nopsaa, oli reilu 30. Nämä nimet ei pelkästään käydä nimiä niin kuin läki, vaan mitä sieltä olemusta, piirteitä, Pyhän Hengen tehtäviä, mitä niistä me voidaan niiden kautta oppia. Ja 2 yleisintä nimiä on Pyhä Henki ja Henki. Henki oli muistaakseni 378 kertaa Vanhassa testamentissa. Kaikkia ei käydä tänään läpi. Mutta mä haluan linkittää vähän tämän mun puhetta tähän hienoon sarjaan, mikä meillä on ollut tässä. Ensin oli Jumalan nimet, Jeesuksen nimet ja nyt Pyhän Hengen nimet. Kolminaisuus. Jumalan henki. Mutta jos minä ajan riivaajia ulos Jumalan hengen voimalla, sanoi Jeesus, silloinhan Jumalan valtakunta on tullut teidän luoksenne. Jeesus sanoi, että Jumalan hengellä, Pyhällä Hengellä, Herran henki. Silloin Pietari sanoi, miksi päätitte yhdessä testata Herran henkeä? Miehesi, hautaajat ovat oven takana ja he saavat kantaa ulos sinutkin. Herran henkeä. Toinen Herran hengestä, kun he nousivat vedestä, Herran henki sieppasi Filippuksen mukaansa. Eunykki ei enää nähnyt häntä, mutta jatkoi iloisena matkaansa. Pyhä hengestä käytetään nimiä Jumalan henki, Herran henki, Isän henki. Ja hyvin limittyy taivaan Isään, Pyhä henki. Sitten Jeesukseen, Kristukseen. Kristuksen henki. Ja tutkineet, mihin ja millaiseen aikaan meissä vaikuttava Kristuksen henki viittasi todistaessaan Kristuksen kärsimyksistä ja niitä seuraavasta kirkkaudesta. Kristuksen henki, Pyhä henki. Ja sitten Mysian puolelle tultuaan he yrittivät lähteä Bityniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut sitä. Jeesuksen henki, Pyhä henki, ohjasi Paavalia selkeästi. Kolmiyhteinen Jumala, ja tänään puhutaan Jumalan kolmannen persoonan, Pyhän Hengen
eri nimistä, jotka liittyy Jumalaan, Jeesukseen, Pyhään Henkeen. Puolustaja. Jeesus itse opetti puolustajasta. Minä käännyn Isän puoleen ja hän antaa toisen puolustajan, joka on kanssanne ikuisesti. Tämän minä olen puhunut teille nyt, kun vielä olen teidän luonnenne. Puolustaja, Pyhä Henki, jonka Isä minun nimessäni lähettää, opettaa teille kaiken ja palauttaa mieleenne kaiken, mitä olen teille puhunut. Ellen mene, ei puolustaja voi tulla luoksenne, mutta mentyäni pois minä lähetän teidän luoksenne. Hän tulee ja paljastaa, että maailma on tuomio. Mitä on synti, mikä vanhurskaus ja mikä tuomio? Synti on siinä, että ihmiset eivät usko minuun. Vanhurskaus tulee julki siinä, että minä menen Isän luo, ettekä te näe minua. Ja tuomio siinä, että tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Jeesus opetti Johanneksen evankeliumissa 4. ja 16. luku Pyhästä Hengestä. Ja hän käyttää sanaa puolustaja. Ja tästä, kun hän meni tästä on muutama päivä ristin naulitsemiseen, hän sanoi selkeästi, että hän lähtee pois, mutta lähetetään Pyhä Henki, toisen puolustaja. Ja tämä puolustaja-sana, niin se on kreikan kielellä sellainen kuin parakleetos. Ja tämä parakleetos on mielenkiintoinen sana siinä mielessä, että se ei ole ihan yksiselitteinen. Suomessa me puhutaan puolustajasta, mutta englanninkielisissä käännöksissä on esimerkiksi tämmöisiä, millähän se on käännetty. Puolustaja siinä mielessä, että se on puolesta puhuja. Jos me tarvitaan puolesta puhujaa, silloin on myös vastustaja, syyttäjä. Me tarvitaan puolesta puhujaa, mutta sitten on myös lohduttaja. Yhdessä englanninkielisessä Raamatun käännöksessä. Lohduttaja. Me tarvitsetaan lohduttajaa. Neuvonantaja. Auttaa rinnalla. Esirukoilija. Perusmerkitykseltään parakleetos. Rinnalle avuksi kutsuttu. Sun rinnalle on kutsuttu auttaja. Meidän ei tarvitse olla yksin. Ja tämä puolustaja on meidän kanssa ikuisesti. Niin kuin tuossa ensimmäisessä kohdassa sanotaan. Ikuisesti. Ei siihen saakka, kun me kuollaan, vaan ikuisesti. Puolustaja. Minä olen jalkapallon miehiä, niin mulle tulee aina puolestaan. Se on pakki tietysti. Mutta tässä ei ole nyt kyse, että sitten on hyökkääjäkin tietysti. Mutta ehkä toi lakitermi puolustajasta aika hyvä. Että se puolustaa meitä. Se seisoo meidän rinnalla. Vaikka me oltaisiin sanattomia, niin puolustaja puolustaa. Se, että tässä Jeesus itse opettaa meille Pyhästä Hengestä. Ja tuossa 3. kohdassa Pyhän Hengen 3 tärkeintä tehtävää osoittaa maailmalle synti. Niin kuin me olemme ehkä monet saanut kokea sen, että olen syntinen. Pyhä Henki kutsuu meitä parannukseen tänä päivänäkin. Pyhä Henki osoittaa Jumalan vanhurskauden jokaiselle, joka uskoo. Me ollaan vanhurskautettuja. Mutta myös Pyhä Henki osoittaa sen, että Kristus tuomitsee sieluvihollisen saatanan. 3 tärkeää tehtävää. Puolustaja, parakleetos. Mutta sitten toista, mitä Jeesus puhui, niin oli totuuden hengestä.
mitä siitä on Raamatun paikkoja. Tuossa paljon ennemminkin minulla oli teille puhuttavaa, mutta te ette vielä kykeneet ottamaan sitä vastaan. Kun totuuden henki tulee, hän johdattaa teidät tuntemaan koko totuuden. Hän ei näet puhu omissa nimissään, vaan puhuu sen, minkä kuulee, ja ilmoittaa teille, mitä on tuleva. Hän kirkastaa minut, ja sillä se, minkä hän teille ilmoittaa, hän saa minulta. Kaikki, mikä on Isän, on myös minun. Siksi sanoin, että hän saa minulta sen, minkä hän teille ilmoittaa. Toinen kohta on totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe eikä tunne häntä. Mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä. En minä jätä teitä orvoiksi, vaan tulen teidän luoksenne. Johanneksen evankeliumissa 14.26 Jeesus lupasi opetuslapsille, että Pyhä Henki muistuttaa heitä kaikesta, mitä Jeesus on opettanut näille opetuslapsille. Tämän takia Uusi testamentti, mitä me luetaan tänä päivänä, on luotettava. Opetuslapset, he oli ihan Jeesuksen silminnäkijöinä nähneet sen kaiken, Jeesuksen opetuksen, elämän. He näki sen silmillä ja Pyhä Henki muistutti näistä asioista opetuslapsia, mutta ei poistanut sitä niiden opetuslasten näkökulmia näihin, mitä Jeesus teki ja opetti. Me voimme luottavaisesti lukea Raamattua tietäen, että se on Pyhän Hengen innoittama. Ja Pyhä Henki on auttanut opetuslapsia, näitä Raamatun kirjoittajia siinä, mitä he ovat kirjoittaneet. Ajatelkaa, se mitä silloin tapahtui. Miljardit ihmiset on saanut lukea Jumalan sanaa. Pyhän Hengen innoittamaa, ohjaamaa, viitoittamaa Jumalan sanaa. Mikä vaikutus sillä ja etuoikeus meillä on lukea sitä sanaa. Ja Pyhä Henki voi tänä päivänä sinua ja minua ihan samalla tavalla auttaa, kun se auttoi silloin näitä, jotka Raamattua kirjoittivat. Kun me luemme Jumalan sanaa, hän istuttaa meille totuuden mieleemme, valaisee meille Jumalan tahtoa ja herättää meitä silloin, kun me poiketaan tieltä. Pyhä Henki, hän haluaa käyttää Jumalan sanaa sinun ja minun elämässämme. Sieltä me löydämme totuuden. Totuuden henki, Pyhä Henki opettaa Jumalan sanaa meille oikein ja paljastaa Jumalan salaisuuksia. Sitä kun me luetaan, niin Pyhä Henki pääsee vaikuttamaan sinuun. Koska Pyhä Henki elää sinussa, on sinussa. Pyhä Henki myös sitä kautta ohjaa sinun elämääsi niin, että sä voit omassa elämässä elää totuudessa, hylätä kaikki valheellisuus, teeskentely. Valhe tämän päivän maailmassa kasvaa aivan valtavasti. Ennen näkemättömällä laajuudella valhe saa sijaa. Mutta jotka eivät rakasta totuutta. Haluataanko me rakastaa totuutta? Se, joka ei halua rakastaa totuutta, tulee eksymään vielä enemmän. Me tarvitsemme Pyhän Hengen voimaa. Me tarvitaan totuuden henkeä siihen, että me voidaan varjeltua tämän maailman ajalta. Ei Jumala ole jättänyt meitä yksin. Hän on antanut meille puolustajan. Hän on antanut meille totuuden hengen, joka ohjaa meitä Jumalan sanalla niin, että me ei mennä väärään.
Eihän me haluta elää valheessa, vaan me halutaan elää totuudessa ja omassa elämässä tehdä totuuden tekoja. Jeesus käyttää Pyhän Hengestä 2 nimeä. Puolustaja, parakleettos ja totuuden henki. Puolustaja viittaa Pyhän Hengen auttavaan, rohkaisevaan ja vahvistavaan työhön meidän elämässämme. Totuuden henki taas viittaa opettavaan, valaisevaan ja muistuttavaan tehtävään. Pyhä Henki pystyy tekemään meissä ajattelun, tunteen ja tahdon tasolla. Ajattele, Pyhä Henki, se työ, mitä tapahtuu meissä, se ei aina ole niinku semmoista, mitä minä ainakin ehkä ajatellut, että Pyhä Henki, minä puhun kielillä ja profeetoin ja näin poispäin. Mutta se vaikuttaakin siellä mun arkielämässä. Se vaikuttaa niissä mun työasioissa. Se vaikuttaa mun perhe-elämässä. Ja se Pyhä Henki voi vaikuttaa minun ajattelussa. Se voi vaikuttaa minun tahtoelämässä. Se voi vaikuttaa mun tunne-elämässä. Miten me tahdomme? Jumala ei tee meille väkivaltaa. Ja sen takia mä ajattelen, että tämä kokous, tämä voi olla käänteen tekevä kokous meidän elämässämme. Mitä me tahdotaan? Kenen puoleen me käännytään? Mitä me sanotaan Jumalalle? Seuraavasta kohdasta mulla ei olekaan tämmöistä hienoa slaidia, mutta luetaan Efesolaiskirjeestä semmoisesta kuin viisauden ja näkemisen ja toisessa käännöksessä ymmärryksen henki. Viisauden, näkemisen ja ymmärryksen henki. Meillä on Pyhässä Hengessä tarjolla tämmöisiä. 1.17. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesus Kristuksen Jumala, kirkkauden Herra, Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Viisautta, ilmestystä, näkemistä hänen tuntemisessaan. Paavali rukoili efesolaisten puolesta, että he saisivat Pyhässä Hengessä näkemistä, ymmärrystä Jeesuksen Kristuksen tuntemisessa. Sun ei tarvitse itse omin voimin pinnistellä, että ymmärtäisit. Miten me opitaan tuntemaan Jumalaa paremmin? Kuinka me opitaan tuntemaan jotain toista ihmistä paremmin? Jos me luetaan hänen elämänkertansa, me saadaan tietoa hänen elämästään, mutta ei me vielä tutustuta häneen. Eikö ole näin? Ja minutkin esimerkiksi. Jos me kysytään teiltä, että minkälainen se vesku on, tulee aika monenlaisia vastauksia. Niin, joo. Joku on vähän niin kuin, että se on semmoinen iloinen ja hymyilevä. Voin kertoa, että vesku on välillä vähän muutakin. Joskus vähän nyrkkiä lyödään pöytään. Jos musta tehdään elämänkerta, niin varmaan vähän niistä molemmista ehkä sanottaisiin. Mutta se, että parhaiten me tullaan toinen tuntemaan, kun me ollaan hänen kanssaan. Eikö niin? Me vietetään aikaa hänen kanssaan, niin me saadaan tuntea. On erittäin hyvä lukea Raamattua, hengellistä kirjallisuutta. Mikään ei korvaa hengellistä suhdetta Jumalaan. Sitä meillä on tarjolla Pyhän Hengen kautta. Henkilökohtainen suhde, niin että sä voit henkilökohtaisesti olla Jumalan kanssa yhteydessä ja tutustua Jumalaan. Tässä Paavali rukoili efesolaisille sitä viisautta, näkemistä, että he
ilmestyksen henkeä hänen tuntemiseensa. Eikö ole mahtava? Anteeksi nyt, kun en ollut laittanut teille tuommoista oikein slaissia tämmöistä näkyviin tästä aiheesta, kun näin tärkeää on. Salmisen Ilkka opetti meille hyvän kohan, mikä jäi mun mieleeni. En nyt muista, ei ihan sanan tarkkaan ei mene, mutta so what, ajatus on tärkein. Tärkeämpää on tuntea sanan Jumala kuin Jumalan sana. Eiks niin? On tärkeämpää tuntea tämän sanan sisältä oleva Jumala kuin tämä sana. Ja se, että Pyhä Henki tutustuttaa sinut siihen sanan Jumalaan. Seuraavaksi Pyhä Henki on pyhyyden henki. Ja mä mietin se, että panisin mä tuohon myös, että ihan Pyhä Henki. Mutta nyt siinä lukee pyhyyden henki. Ja jotka Isä Jumalan suunnitelman mukaisesti on hengellään pyhittänyt elämään Jeesukselle Kristukselle kuuliaisina ja hänen verellään puhtaaksi vihmottuina. Pyhyyden henki haluaa pyhittää meitä elämään Jeesukselle Kristukselle kuuliaisina. Tässä jakeessa mainitaan kolmiyhteinen Jumala. Isä Jumala, Poika Jeesus, Kristus ja Pyhä Henki. Ja he kaikki ovat pelastustyössä mukana. Jumala valitsi meidät jo ennen maailman perustamista. Jeesus kuoli puolestamme, kun olimme vielä syntisiä. Pyhän Hengen kautta ollaan tultu osallistuksi tästä pelastuksen lahjasta. Ja hän, Pyhä Henki, pyhittää meitä Jumalan palvelukseen. Hän haluaa tehdä meitä työtä, ei pelkästään pelastaa meitä, vaan sitten siitä alkaa prosessi, pyhittyminen. Me jokainen ollaan pyhiä jo siinä, kun me ollaan Jumalan lapsia. Mutta jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, niin te saatte elää. Kaikki, joita henki johdattaa, ovat Jumalan lapsia. Mä haluan olla Jumalan lapsi. Mä olin 12-vuotiaana jo. Se oli se juttu. Mä haluan olla Jumalan lapsi. Henki haluaa johdattaa meitä. Ja Pyhän Hengen kautta me voidaan kuolettaa ruumiin teot. Tämä pyhitys, mistä mä puhun, se on semmoinen hengellisen kasvun prosessi. Pyhä Henki muuttaa meitä Kristuksen kaltaiseksi. Se on se tavoite. Pyhittymisessä, että me muututtaisiin Kristuksen kaltaiseksi. Et sä pysty yksin siihen. Mä en pysty siihen yksin. Eikä meidän tarvitse. Pyhä Henki pyhittää meitä Jeesuksen kaltaisuuteen, erottautumaan koko sydämellisesti hänen seuraamiseensa. Roomalaiskirjeessä sanotaan näin, että pakana kansoista tulisi Jumalalle mieluinen, pyhässä hengessä pyhitetty uhri. Pyhä Henki pyhittää uskovia Jeesuksen kaltaisuuteen, erottautumaan koko sydämellisesti hänen seuraamiseensa. Se, että pyhyyden henki, tämä on aika haastava. Mutta mä toivon myös, että sä ymmärrät tästä, että tämä on aika vapauttava. Pyhä Henki haluaa tehdä meissä työtä pyhittyksen kanssa, että me muututtaisiin Jeesuksen kaltaiseksi. Se, että toinen vaihtoehto, mitä se tuo meidän elämään? Mitä syntinen
luonto saa aikaan meissä. Galattalaiskirjeessä sanotaan, maailman hedelmät on haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumelien palveleminen, noituus, vihamielisyys, riita, kiivaus, vihat, juonittelut, epäpuraisuudet, harhaopit, kateus, juomingit, mässäilyt, itsensä vertaaminen toisiin, turhan kunnian tavoittelu, toisten ihmisten ärsyttäminen, kadehtiminen ja muut sellaiset. Me varmaan voidaan tuntea omassa elämässämme pistoa näissä asioissa, mitä tässä sanotaan. Uudesti syntymisessä Pyhä Henki on istuttanut meidän jokaisen uskovan elämään jumalallisen luonnon siemenen. Meidän jokaisen elämään Pyhä Henki on istuttanut jumalallisen luonnon siemenen. Saadessaan ravintoa Jumalan sanassa, tämä siemen alkaa kasvaa ja kantamaan hedelmää. Kristuksen luonnossa tullessa vähän vähältä näkyviin meidän elämässämme. Mistä tässä on kyse? Hengen hedelmästä. Ei hengen hedelmistä, vaan hengen hedelmästä. Hengen hedelmää taas on rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Näitä vastaan ei ole laki. Ne, jotka on Jeesuksen Kristuksen omia, ovat ristiinnaulleet vanhan luontonsa himoineen ja haluineen. Jos me elämme hengen varassa, meidän on myös seurattava hengen johdatusta. Eikö ole ihania kohtia, mitä tässä sanotaan? Ja ne on semmoisia asioita, mitkä tapahtuu paljon tuolla meidän sisällä. Itse kipuillut näiden asioiden kanssa, voi että. Olisi vähän pitkämielisempi. Vähän parempi itsehillintä. Ja itse mietin, että Raamatusta, että mistä mä keksisin teille semmoisen esimerkin. Kun nämä on tämmöisiä niin kuin ihmisen sisällä tapahtuvia asioita ja se, että Pyhä Henki on sitten kumminkin taas aiheena semmoinen, että mä en halua niin kuin omaa elämääni tuoda. Mä haluan, että me paneuduttaisiin Raamattuun ja opittaisiin Raamatusta asioita. Niin mä löysin älyttömän hyvä. Jeesuksen. Kuunnelkaas. Itsehillintä. Siellä on itsehillintä. Käy Jeesuksen elämässä ällistyttävän hyvin esimerkkinä. 40 päivää olet syömättä ja juomatta. Ja sieluvihollinen tulee kuiskemaan, että sä voit muuttaa noit kivet leiviksi. Siinä vaaditaan itsehillintää, vai mitä? Mä en tiedä, oot sä paastunut koskaan. Mä oon paastunut ja ei kannata kyllä telkkaria katsoa mitään mainoksia varsinkaan, kun mä oon huomannut, että kaikki mainokset on noita ruokamainoksia. Lempeys ja nöyryys. Jeesus pesi opetuslasten jalat. Uskollisuus. Jeesuksen Getsemanessa käyty taistelu. Kun hän valitsi sen, että lopulta suostuu ristintien kulkemaan. Oli uskollinen. Hyvyys. Pietari kertoo, kuinka Jeesus toimi ja kulki ympäri maata ja teki hyvää. Ystävällisyys. Kuinka Jeesus auttoi köyhiä ja hädänalaisia. Kärsivällisyys. Opetuslapsia kohtaan. Opetuslapsia kohtaan, kun ne oli tosi hitaita oppimaan ja uskomaan. Ilo. Luukas kertoo, kuinka Pyhä Henki täytti Jeesuksen riemulla.
Se on vahinkoasia, että Jeesusta, kun on näitä lasimaalauksia tai tauluja, niin se on monesti Jeesuksella vähän murheellinen, alakuloinen ilme. Jeesus oli täynnä iloa, täynnä riemua. Pyhä Henki täytti Jeesuksen. Jeesus oli täynnä rakkautta. Rakkaus on hengen hedelmän tärkein hedelmä. Ja tätä galattalaiskirjettä, sitä voidaan myös ymmärtää sillä tavalla, että se varsinainen hedelmä on rakkaus. Ja sitten nämä 8 muuta on rakkauden erilaisia ominaisuuksia. Mitä olet mieltä? Golgatan työ on rakkauden suurin ilmentymä. Pyhän Hengen työ on meissä muuttaa meitä Jeesuksen kaltaiseksi. Niin, että näitä hengen hedelmiä, hengen hedelmä saisi meissä kasvaa ja tulla näkyviin. Hänen tärkein tehtävänsä on vuodattaa Jumalan rakkautta meidän sydämeen. Pyhä Henki tekee sitä. Hän on pyhyyden henki. Hän haluaa tarjota meille näitä asioita ja auttaa niiden syntielämästä, maailman hedelmien, että ne ei olisi niin voimakkaasti näkyvissä. Tästä mennäänkin sitten Pyhän Hengen seuraavaan nimeen, rakkauden henki. Sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meihin sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka meille on annettu. Meistä ei ole ollut itseämme auttamaan, mutta Kristus kuoli jumalattomien puolesta, kun aika koitti. Tässä kohdassa jälleen kerran Jumalan 3 persoonaa. Isä rakasti meitä niin paljon, että lähetti poikansa erottamaan meitä Jumalan erottaman väliseinän, välimatkan pois. Isä ja poika lähetti Pyhän Hengen maailmaan täyttämään meidän elämäämme rakkaudella ja antamaan meille kyvyn elää hänen voimassaan. Ei ole vaikea palvella tämmöistä Jumalaa, joka tällä tavalla huolehtinut omista lapsistaan. Hän ei todellakaan ole jättänyt meitä yksin rakkaudessa. Me ollaan heikkoja ja avuttomia. Me ei voida tehdä oman pelastumuksen eteen muuta kuin sanoa, että mä tahdon. Pyhä Henki, tee uutta minussa. Jonkun toisen piti tehdä työ meidän puolestamme. Kristus tuli oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan, Jumalan aikataulun mukaan. Jumala hallitsee historian kulkua. Jumala hallitsi Jeesuksen tulemisen, Jeesuksen kuoleman ajankohdan, Jeesuksen kuoleman tavan. Kaikki on Jumalan käsissä ollut. Jumala lähetti Jeesuksen kuolemaan sinun ja minun kaikkien ihmisten syntien tähden. Ja jos sä joskus epäilet Jumalan rakkautta, niin muista, että Jumala on rakastanut jo paljon, kauan aikaa sitten, kun sä edes oot syntynyt. Sinua ja kaikkia ihmisiä. Ja se, että Jumala on lähettänyt Pyhän Hengen ohjaamaan meitä, tämän rakkauden hengen. Se sama voima, se sama voika, joka Mariaan silloin meni, laskeutui Marian päälle. Se sama voima, joka nosti Jeesuksen haudasta. Se sama voima on tarjolla tänä päivänä sinun ja minun elämään. Sama rakkaus on tarjolla sinun ja minun elämäämme. Me voidaan aina rukoilla Jumalan voimaa, rakkautta omaan elämäämme silloin, kun tarvitset sitä. Jumala ei ole jättänyt meitä yksin.
Toinen asia rakkauden hengessä, ei ole, mennäänpä taaksepäin, on 2. Timoteus-kirje. Sieltä 1:7. Paavali kirjoittaa Timoteukselle näin. Eihän Jumala antanut meille pelkuureiden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen ymmärryksen henki. Tässä Paavali puhuu Timoteukselle pysymään rohkeana vastustuksesta huolimatta. Ihmispelko. Se on monesti semmoinen asia, mikä lamannuttaa meitä. Ja tässä tilassa myös Timoteusta. Se estää meitä palvelemasta. Se estää meitä toimimasta sen mukaan, kun me tahdotaan. Pelko on se ihmispelko, kuoleman pelko, sodan pelko. Paavali tarjoaa tähän lääkettä, pyhää henkeä, rakkauden henkeä. Paavali mainitsee tässä ominaisuuksia, jota jokainen meistä tarvitsee. Sinä, joka haluat palvella Jumalaa. Kaikki vastuunkantajat, voimaa, rakkautta, tervettä ymmärrystä. Pyhässä hengessä, pyhä henki elää meissä. Kaikki hänen ominaisuutensa on meidän käytössä. Kaikki ominaisuudet. Sen takia näitä nimiä on hyvä käydä, koska se muistuttaa näistä asioista. Kun seuraamme Jumalan johdatusta päivittäin, voimme huomata, että nämä hengen hedelmä, rakkaus, saa kasvaa meistä ja edetä. Pyhä henki on rakkauden henki sen takia, koska Jumala on rakkaus. Johannes ei sano, että rakkaus on Jumala, vaan että Jumala on rakkaus. Niin päin. Tämän päivän maailmassa on asetettu monesti rakkaus Jumalaksi. Se ei ole niin, vaan Jumala on rakkaus. Pyhä henki saa meissä aikaan rakkautta Jumalaa kohtaan. Pyhä henki saa meissä aikaa rakkautta seurakuntaa kohtaan. Pyhä henki saa meissä rakkautta aikaan pelastumattomia ihmisiä kohtaan. Pyhä henki saa rakkautta aikaan meidän sukulaisia kohtaan. Todellinen rakkaus on uhrautumista toisen ihmisen puolesta. Uusi testamentti paljon puhuu rakkaudesta. Niin kuin sanotaan, todelliset Jeesuksen opetuslapset tunnetaan keskinäisestä rakkaudesta. Rakkaus on valtavan suuri voima. Murtaa kovimmankin sydämme. Ja hengellä täytetyt uskovaiset, me saadaan elää rakkaudessa ja meistä tulee sitä kautta rakkaudellisia ihmisiä. Pyhä henki vaikuttaa meissä. Uskon henki. Meissä on sama uskon henki, josta on kirjoitettu. Minä uskon, siksi puhun. Niin mekin puhumme, koska uskomme. Uskon henki. Sitä me tarvitaan tänä päivänä valtavasti. Uskon henki, se on paljon sitä, että me uskotaan Jumalan sanan. Me uskotaan niihin totuuksiin. Me halutaan riippua niissä totuuksissa kiinni. Me halutaan seurata sitä, mitä Jumalan sana opettaa. Pyhä henki, uskon henki haluaa meitä johdattaa kuuliaisuuteen, Jumalan sanaa kohtaan. Sen ansiosta ihminen saa kasvaa uskossa ja saada myös kokea yliluonnollisia asioita elämässämme. Ilman uskon henkeä, mitä silloin tapahtuu taas?
tapahtuu taas niitä maailmallisia asioita, mitä äsken lueteltiin. Kriittisyyttä, itseensä käpertymistä, pelkoa. Silloin me joudutaan helposti pelon valtaan. Silloin me ei kyetä hengelliseen työhön. Mutta uskon henki voittaa pelon. Rakkauden henki voittaa pelon ja innoittaa meitä Jumalan valtakunnan työhön. Nykyajan ihmisen suurin tarve on täyttyä pyhällä hengellä. Tänä päivänä meidän suurin tarve on täyttyä pyhällä hengellä. Uudelleen ja uudelleen. Nyt me ollaan nimissä, mutta haluan muistuttaa, silloin kun mä puhuin siitä apostolin teoista, oli niin mahtava, kun he täytti pyhällä hengellä ensimmäisen kerran. Seuraavassa kokouksessa, kun ne meni seurakuntaan, he täytti uudelleen pyhällä hengellä. Mä haluan samaa omaan elämääni. Mä haluan kulkea pyhän hengen johdossa päivittäin. Pyhä henki on rukouksen henki. Meidän ei ole jätetty selviytymään yksin. Myös henki auttaa meitä, jotka olemme heikkoja. Emmehän tiedä, miten meidän tulisi rukoilla, että rukoilisimme oikein. Henki itse kuitenkin puhuu meidän puolestamme sanomattomin huokauksin. Meitä ei ole jätetty yksin rukouksen kanssa saralla. Vaikka me ei tiedettäisi, mitä me rukoillaan, niin me tiedetään, että Pyhä Henki rukoilee meidän puolestamme. Me voidaan pyytää Pyhä Henkeä rukoilemaan. Ja kun me käännytään Jumalan puoleen, me tiedetään, että Jumala kuulee meidän rukoukset ja vastaa meidän rukouksiin. Jumala tietää, mikä on meille parasta. Mulle tuli heti mieleen Paavali, kun se pyyti sitä, että piikki lähtee irti. Mitä Jumala vastasi? Jumala ties parhaiten, mikä oli Paavalillekin. Ei lähde piikki veke, mutta mä pidän susta huolen. Rukouksen henki johdattaa meitä rukoilemaan Jumalan tahdon mukaan. Rukouksen henki auttaa rukoilemaan meitä toisten ihmisten puolesta. Alkuseurakunnassa rukoiltiin paljon. Juutalaiset oli jo tottunut rukoilemaan 3 kertaa päivässä. Ja he jatkoi sitä. Pyhä henki on rukouksen henki, jossa kaipaat, jossa haluat apua sun rukouselämään. Mulla on hyvä lääke siihen. Pyhä henki. Henki itse kuitenkin puhuu meidän puolestamme sanomattomin huokauksin. Meidän on tosi hyvä Jumalan eteen, ihan semmosena kuin me ollaan, kääntyä ja pyytää Jumalaa. Viimeinen nimi. Pyhä henki, sinettinä ja vakuutena. Ja tämä on nyt oikeastaan sellainen, niin kuin, mä itse ajattelen, että tämä on niin ihan semmoinen helmi. Ihan semmoinen niin kuin maailman hienoin täytekakku, missä on sitten se, mikä siinä keskellä on, onko se kirsikka vai kirsikka? No tämä on niin. Pyhä henki on sinettinä, vakuutena. Se, että mennään tuohon Raamatun paikkaan. Älkää tuottako surua Jumalan pyhälle hengelle, jonka olette saaneet sinetiksi lunastuksen päivää varten. Kristukseen tekin nyt uskotte kuultuanne totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin. Häneen uskoessanne te myös olette saaneet luvatun pyhän hengen sinetiksenne. Se on meidän perintöosamme vakuutena, joka takaa meille lunastuksen, Jumalan kirkkauden ylistyksen. Mikä se sinetti on? Ennisaikaa kirjeet sinetöitiin. Joosefilla oli sinetti, sormus, millä hän sinetöi. Tänä päivänä mulle tuli mieleen, mikä tämän päivän sinetti voi olla, että polkupyörään mä tein kaiverruksen, että se kuuluu minulle. Sinetti. Pyhä henki on sinetti meissä,
Jumala, silloin kun sä oot antanut elämän Jeesukselle, sut on sinetöity Jumalalle. Mä olin jouluna viemässä jollekin vanhukselle joulutervehdystä ja hän murehti, että pääseekö hän taivaaseen. Niin mä hänelle sanoin, mä olin lukenut tätä kohtaa ja ajattelin, että tämä on älyttömän hyvä. Multa ei oikeastaan kysytä taivaan portilla, että uskot sä vai et sä usko. Mulle on painettu sinetti. Ja se on mussa kiinni kuin takiaine. Ja mä sain sille vanhemmalle ihmiselle sanoa tästä, kertoa tästä sinetistä, että tiedät sä, sun sydämeen on painettu silloin nuoruus, kun sä tulit uskoon, sinetti. Ja se sinetti vie meidät ihan kaikkisuuteen saakka. Ja se myös sinetti, se on vakuutena meille siitä, että Jumalan ne lupaukset, että ne perintö, mitä lapsena me saadaan Jumalalta, kuuluu meille. Jeesus Kristus on morsian. Mikä se on? Sulhanen. Me ollaan morsian. Tämä raamattu on tämä sormus on pyhä henki. Tämä muistuttaa mua siitä, että hengellisessä elämässä mut on sinetöity Jeesukselle. Pyhä henki. Se on vähän niin kuin etukäteismaksu, etumaksu, käsiraha, allekirjoitus, vakuus siitä, mitä tuossa sanotaan. Se on meidän perintöosamme vakuutena. Pyhä henki on sulle vakuutena siitä, että eräänä päivänä sä saat mennä taivaan kotiin, kohdata sun pelastajas, Jeesus Kristus, silmästä silmään. Aamen. Se, että mä uskon, että Pyhä Henki on puhunut meidän sydämeemme. Niin kuin hän sanassaan sanoo, totuuden henki valaisee meille Jumalan sanaa. Ja on asioita varmasti, mitä sun elämässäsi on, mitä sä haluat sanoa taivaan isälle. Niin mä haluaisin, että tässä hetkessä me voitaisiin seurakuntana yhdessä nousta Jeesuksen eteen ja puhua suoraan taivaan isälle niitä asioita, mitä sun elämässä tällä hetkellä nousee esiin. Noustaako kaikki ylös ja hiljennytään rukoukseen? Nouse taivaan isän edessä. Jeesus rakas, kiitos sun sanastasi erityisen paljon. Kiitos siitä, että sä lähetit meille pyhän henkesi. Pyhä henki. Kiitos siitä, että sä oot puhunut tänään meille. Kiitos Pyhä henki, että me saadaan uskon hengessä luottaa siihen, että tämä sana, mihin me rakennetaan elämämme, se kantaa, se vie meitä eteenpäin, se johdattaa meitä tänä päivänä. Me halutaan tässä hetkessä olla kaikkivaltias Jumala sinun edessäsi, sinun lapsenasi. Kiitos, me saadaan avata omaa sydämemme sinulle. Kiitos Pyhä Henki, että sinä oot meidän sydämessämme, vaikutat meidän elämässämme, johdatat meidän elämäämme. Kiitos Pyhä Henki, että me saadaan tämmöisenä tulla Jumalan eteen. Tee meissä uutta. Täytä meitä rakkaudellasi. Täytä meitä uskollasi. Täytä meitä rukouksen hengelläsi. Täytä meitä rakkaudellasi. Että me saataisiin elää sinun kuvan kaltaisena. Me ei pystytä siihen yksin. Jumalan rakas, ilmesty sinä. Täytä meidät Pyhän Hengen voimalla. Täytä meidät Pyhän Hengellä, kasta meidät Pyhän Hengellä. Kiitos siitä, Jumala, että samalla tavalla sä lähetit Jeesuksen rakkastamaan meitä. Samalla tavalla sä haluat täyttää meitä Pyhällä Hengellä. Sulla on tahto täyttää meitä hengelläsi. Ohjata meitä. Oi, me halutaan avata sydämemme sinulle, Pyhä Henki. Valtaa sinä enemmän ja enemmän. Auta sinä, Pyhä Henki.
Jeesus rakas. Puhu sinä henki. Puhu sinä tällä hetkellä. Ilmesty sinä meille. Kiitos Pyhä Henki, että olet meissä. Kiitos Pyhä Henki, että olet meissä. Kiitos, että kirkastat Jeesusta. Kirkastat sanasi. Avaat meidän ymmärrystä. Kiitos, että sä vaikutat meidän sydämessä. Kiitos, että sä vaikutat meidän tunteissa, ajatuksissa, tahdossa. Sitä me pyydetään, Jeesus. Me haluamme olla riippuvaisia sinussa, sinun voimastasi. Jumala rakas. Jeesus rakas. Kiitos Jeesus. Amen. Amen.